Dirtissä rampitään morea, jatketaan Whitea eteenpäin ja täältä alkaa heti räjähdysmäisesti alkaa matsia. Täältä tulee Las Mari ja tämmönen random fact, että Mari sanaa, kun mä taisin nimeä, kun vähän pyörittelee, siitä saa Rami. OMG. Joo, täällä on kans Choroneko, mut ei kai siinä mitään, et jos myö... No ei itse asiassa mä näytettykään, sillä oli kaksi kappaletta niitä näköjään. Mut kuitenkin niin, mä tolle näyttelen nyt vähän sen tossa. Koska jos myö näytettäis ihan kaikki tässä alussa, kun kaikilla on joko Jooteri, eli se koira, tai Choroneko, eli se kissa, tai niinku nyt näkyy toi Minetsumi, niin eihän mä päästäis ikinä, meillä olisi niinku 20 jaksoa ennen kuin me ollaan niinku tyyli ekalla salilla, niin ei oo hyvä homma. Ja tällä hetkellä meillä on vaan tää yksi tiimin jäsen, niin niinku, no vaikka näitä tulee, ja vaikka näitä tulisi jatkossakin koko ajan, niin on sit silti järkevämpi näyttää, jos meillä on useampi tiimin jäsen. Ja tuolla ottaa seuraava matsi. Ja se kertoo, että Jouteri, ja se lauleskelee, että oli jotain, että se voittaa sen, se hurtella. Ja sieltä se tuleekin, sieltä se tuleekin. Eli tässä jaksossa on hirveästi eeppistä toimintaa, vaikka tällä hetkellä me hakataan vaan näitä vanhoja tuttuja. Mutta täältä on luvas niinku tunteita ja tragediaa ja kauhuu. Ei oikeastaan mitään noista tarjoa. Et niinku, joo. No täällä on rival battleja, sen verran mä lupaan, että sellaista meillä on tarjolla. Ja me napataan uusi tiimin jäsen, jonka itse asiassa voitte nähdä jakson nimestä. Mä oon keksinyt sen valmiiksi, ennen kuin mä rupesin selostamaan, että voitte niinku sit päätellä vähän, että mikä se olisi, mikä sen lempinimi on ja näin poispäin. Ja täältä löytyy pari itemiä, täältä löytyy potionia, aina hyviä niinku pelin alkupuolella ja pokeballsi, vaikka kun tässä on, taitaa olla kaikissa muissakin, mutta ainakin tässä on ainakin niin, no, että kaupat myy parempaa kamaa silloin, kun sä voitat lisää saleja, on se vissiin muissakin, mutta kuitenkin, että nyt sieltä myyä sitten heti great balleja, kun pääsee ekan saliin, ja Bell tuli sanoa, että se on napannut jo 6 pokemonia, että nyt se on vahvempi. Joo, siinä on tämmönen perjantain kitarasolo. Mutta miten on jengi, että haluatteko, että mä laitan jatkossa näitä peliääni vähän kovemmalle näihin videoihin, kun minua ärsyttää itseäni tosi paljon. Jos jo, mä katson jonkun videoa ja siinä on selostukset, ja sit tässä kohtaa mä about muistin, että täältä tulee tää rivalmatsi. Mut sit mä en silti muistanut käyttää potioni, tai sit, no joo, no ei mä nyt jakseta. Niin et jos mä laitan peliäni vähän kovemmalle, mut et minua ärsyttää tosi paljon, että jos mä katson ite jotain videoa, ja siinä on peliäänet niin kovalle, ettei selostus kuulu, niin en mä jaksais kattoo sit, minua ärsyttää se niin paljon, että mä en saa sit mitään selvää. Että laitanko pikkasen kovemmalle, koska tässä on kuitenkin niin hyvät musiikit, näin on oikeesti panostettu. Ja noin, sieltä tärähti level 11. Ei tuu vielä Tsutaria, ja no meillä on nyt niinku huima. Eiku ai niin, meillä on nää kaksi kertaa miinustettu nää defenset, niin mä laitan Minetsumille, että ne lähtee pois. Ja sitten toi Tsutaria ei ollut näkään mikään kiire tappaa tätä Minetsumia, koska mä ehdin heittää 4 liiriä. Että tässä menee nyt monta vuoroa tälleen, että täältä tulee Tsutaria is the leader. Defense fell. Minetsumi is the leader. Defense fell. Joo, tätä kestää 4 vuoroa. Ja sitten loppujen lopuksi Tsutaria ei saa edes one hit KO:ta tehtyä, vaan se piti 2 kertaa lyöä. Aika niinku syrkeä suoritus. Et nää koko liha tiskiin ja se olisi 3,50. No en mä tiedä, koko liha maksaako varmaan enemmän. Mut joo, pistetään se ykösellä. Ei ollu enää mitään sanomista. Dirty ja itketään, kun ei voi voittaa ja saadaan liian vähän rahaa. Ja nyt pelkki huumeita ja sanoi, että se treenaa taas ensi kerran lisää ja se menee takas tonne niinku alkuun päin. Et sieltä se ei nyt ainakaan et saa koulutusta.
Sitten mä kurkkasin, että olisiko tässä jotain Trainer Tips juttuja, mutta se olikin vaan Route Kagonen. Päästään Sanio Cityin. Täällä on itse asiassa sali tarjolla. Ja mä kokeilin, jos tuossa maassa olisi kamaa, mutta tässä on loppujen lopuksi tosi vähän kamaa tolleen piilotettu maahan. Että ne on melkein kaikki noita palloja, tai sitten ne on esimerkiksi piilotettu joku kiveä tai tällaisia, että niitä ei ole tuossa maassa. Ja tää kertoo, että se on opiskellut tuolla Trainer Schoolsissa, ja tää kertoo, että Stab on olemassa, ja että tää salijohtaja kertoo sen sille. Ja nyt tää jääpä kertoo ton salin idean, että aina niinku ihan sama mitä mä käytän, niin salijohtajalla aina superia minua vastaan. Että tuo pappa selitti, että tuolla oikealla päin on Dreamlot niminen paikka, jossa jengi käy treenailemassa. Ja sit mä en muista mitä tuo kakara sanoi. Ja käytiin tuolla. Siellä ei ollut mitään. Siellä oli vaan no, pari kerroksinen kirjoittelu ja siellä oli jengiä ja ne kertoo Pokemon-tarinoita. Ja tää jäbä kysyi, että onko me tarpeeksi balseja ja se antaa meille Great Ballin. Ja sitten muuta täällä ei teekään täällä mestassa. Elikkä lähdetään pois. Ja sitten tätä mä en näyttänytkään, kun sinne me tullaan menemään juonessa pakosti myöhemmin. Ja tää sanoi, että meppäs kekaan käymään Trainer Schoolsissa. Tai niinku tuolla kouluttajakoulussa, et muuten se ole mitään asiaa tänne. Ja täältä löytyy jäbä, joka sanoo, että Dusk Ball on hyvä yöllä, tai tällaista. Ja sit se antaa meille sellaisen. Täytyy nappaa joku tohon. Dusk Ball on tosi hieno. Ja sieltä näkyykin, että Dreamlot. Elikkä täällä pyörii kouluttajat harjoittelemassa. Ja lähdetään heti ottaa haastat vastaan. Joo, nää on liian hyviä nää musat ja mä en halua pilaa niitä teiltä. Elikkä täältä löytyy kaksi Choronekoa tältäkin. Elikkä ei mitään kummempia. Jatkamme matkaa heti kun olemme täräyttäneet Tacklin kotiin ja sieltä tulee level 12, että aletaan olla aika kovia leveleikin jo. Ja 40 HP, me ollaan saatu jokaisen leveliin tosi monta HP:tä. Ja sitten täällä on vielä toinen jäpä. Ja mä itse asiassa tällä hetkellä, mulla on tänä viikonloppuna nyt niitä PBR-matseja, niin tossa tällä hetkellä mä oon teipannut ton DS:n. On siis tuon ristiohjaaminen, että jäbä menee ylöspäin, koska mä tarviin mun Floatzelille nää, että se tykkää minusta täyteen. Ja koska se on returni ja se tarvii sitä. Niin nyt toi jätkä vaan hiihtää tätä ylös ja alastat mäkeä. Noniin, nyt tää kysyy, että mikä se on meidän eka Pokemoni? Okei, se on Pokabu, joten annan sulle Janapun, koska se toimii Water-tyyppejä vastaan, jotka sit on ongelmaisia Pokabua vastaan. Elikkä tässä pelissä on ne kolme niinku elemental apinaa, joista sä saat sen, mihin sä oot superia, koska se sitten auttaa sinua niinku muita tyyppejä vastaan. Ja tsekka taas se, täällä on uusi tiimijäsen. No, kaikkien jäännösten sankari, Grandi. Kyllä. Tämmönen ime parsa apina. Löytyy aika hyvä movesetti, niinku näin heti alku. Laitetaan Wine Whippi ylös ja mä niinku järjestelmästä haluun pistää ne tolleen tehon mukaan ja Attack ja Special Attack ja Speed on kaikki aika tiukkoja. Ja tässä näkyy nää statsit, elikkä Attack, Special Attack ja Speed, niinku näitte, on tosi hyviä. Ja mä tykkään tosta, toi on mun suosikki niistä kolmesta apinasta. Ja sitten lähdetään takaisin kaupunkiin päin. Ja nyt mä sitten, mä en unohtaa tässä jo. Eikö itse asiassa tossa kohtaa mä olin lopettanut pelaamisen, niin mä unohdin, että tää jäbä sanoi, että pitää mennä tonne Trainer Schooliin. Ja sinnehän me mentiin. Ja nää, suurin osa ei sano mitään jännää. Ja tää sanoi, että okei, milläs parannetaan poisoni? No se on antidootti. Okei, no milläs parannetaan burni? No, facepalm, se on burn heal. Ja no milläs herätetään? No se on awakeningi, että me saadaan palkinnoksi full heal. Ja et sekä se kertoo vielä, että full heal ei voi parantaa kaikki taudit. Ja sitten, muuten ei kerrokaan mitään kivaa, että täällä on Cheren. Ja se opettelee täällä just noin, että mikä kelpaa mihinkin ja mitä itse meitä käytetään hiilattaa ja ei muuta kun matsi alkaa. Nyt, heti, ihan kohta, joo, nyt. Joo, hei, ei ruveta musisoimaan. Oh yeah, toinen rival battle tähän jaksoon jo. Ja mun mielestä tää on hauskaa, että kun näillä
että näillä on sillä aika identtiin tiimi näillä molemmilla rivaleilla, Cherenillä ja Bellillä. Olisi ollut kyllä kiva, että niillä on vähän niinkun erikoisemmat, mutta mun mielestä on ihan hauskaa tollakin tavalla, että esimerkiksi molemmilla on starteri. Että toisella on koira, ja toisella on kissa. Ja että ne menee tolleen, että niillä on aina niinkun ne about vastakohdat ja tälleen. Ja sitten, koska mulla on tää grass-apina, niin niille tulee kans tälleen samalla tavalla, että tolleen Cherenille, koska sillä on Mijumaru, niin sille tulee tää tuliapina, ja sitten Bellille tulee se vesiapina. Että se, ne niinku tulee aika samannäköiset tiimit, paitsi että niillä on noille kahdelle. Mulla ei tietenkään oo mitään kissaa tai koiraa tai tällaista. Että mä muistin tässä kohtaa, että Wine Whipin base poweri olisi 20, jolloin se on stabilla 30. Niin mä ajattelin, että no eihän mulla ole mitään järkeä käyttää sit. Niin että mä käytän scratchia. Sit mä tarkistin sen, niin se olikin 35 se base poweri, eli on se tehokkaampi kuin scratchi. Ja no, heitä Wine Whippi. Mä en tiedä, eikö jo itse asiassa tässä kohtaa mä katsoin sen. Okei, Wine Whippiä käytämme jatkossakin. Ja watchoo! Ja sinne meni. Ja sellaisen vois mainita, että mä ostin eilen sen Sonic Colors-pelin. Ja mä itse asiassa en osaa lausua sit yhtään. Mä koko ajan lausun sen silleen, että se olisi Sonic Colorit, joka on ehkä kaikkein karuin Sonic-pelin nimi ikinä. Sonic niinku laihduttaa juoksemalla. Vaan siis se on Sonic Värit. Ja tähän mennessä mä oon tykännyt siitä tosi paljon. Se on melkein kuin Super Mario Galaxy, mut nopeetemposempi ja menevämmillä musiikeilla. Et mulla ei oo siitä vielä mitään huonoa sanottavaa. Ja nyt te salijohtaja on ilmestynyt tänne. Ja se sanoi, että haluat siis haastaa ja no mikä sun Pokemoni on? Pokabu, selvä, eli se on heikko vedelle. Täytyy pitää mielessä. Ilke kusipää, kun käyttää weaknesseit tolle hyväkseen. Kun mennään tänne, tällainen aurinko kautta silmälasi jätkä tulee sanoa meille tervetuloa ja se nimi on Guido. Ja se antaa meille Freshwaterin, joka on mun mielestä ihan hauska bonus tässä, että jokaisen salin alussa saat Freshwaterin. Tommoinen ilmaan bonus tietenkin joskus vikosalle ja silleen enää tee mitään, mutta ei siinä, no se on ilmainen. Ja täältä täytyy siis, kun tuossa oli tuliverho, niin täytyy ottaa vesinappula, jolloin se aukeaa, koska se on superi siihen, että nyt opetetaan uusille pelaajille, että mikä on superia mihinkin. Ja tää on siis tämmönen ravintolajuttu, ja ne tarjoilee meille Pokemon-matseja, että mun mielestä on hauska idea. Sieltä tulee tarjottimelle pokepalloja. Siellä oli 2 pokepalloa ja siellä on 1 Pokemoni. Jotary tälläkin kertaa. Ja tää matsi kesti aika kauan, koska ei tapahtunut mitään. Että no, menetettiin vaan tulee tosi vähän HP:ta aina vuorotelle ja sit mä loppujen lopuksi voitan tän ja no, tietenkin mä voitan. Ja sitten tää matsi, kun tää sali menee itseasiassa mekin kokonaan tällä Grandillä, koska no, Grandi on niin miehiin juoma ja se on niin siisti Pokemoni. Mä en oikeesti ymmärrä, että minkä takia ne teki mikä full course of trainers, eli niinku täys lounas tarjoilijoita. Et joo, mitähän mä seittää tän häröä läppää, mut toi joo, en heitäkään. Joo, eli täältä löytyy Minetsumia. Ja sitten sillä taitaa olla kans jotain ihan vakio kamaa, et tää melkein vaikuttaa jo niinku normal tyypin salilta. Mut ei tähän alkuun tietysti silleen hirveesti voi mitään jännän tyyppisiä laittaakaan. Koska esimerkiksi, no, kun mä pelasin DSL:tään, niin mä otin Tsutarian, jolloin mä sain sen vesiapinan, ja mä en tykkää sitä yhtään. Ja mä en halunnut käyttää sitä, niin mun piti vetää tää koko sali, ja vähän pitemmällekin tällä Tsutarialla, niin olisi ollut aika karua, jos täällä olisi ollut tosi paljon kaikki erityyppisiä, kun ei tästä olisi tullut mitään tästä salista. Ja siellä on vielä kissa jäljellä. Ja no, laitetaan vaan leiri. Niin kuin mä tykkäsin tästä tämän movesetistä, koska leir on oikeastaan tosi hyvä tässä pelin alkupuolella. Tästä salista saa sitten palkinnoksi semmosen TM:n, joka nimi on Cheer Up, joka nostaa attackia ja special attackia yhden tason verran. Niin
mä laitoin sen sitten tilalle, koska mieluummin mä nostan omaa attackia ja hakkaan sitten vastustajan koko tiimin, kun että miinustan niiltä yksi kerrallaan niitä defensejä, koska ne attack boostit pysyy mulla, mutta ne defenset, no kun ne kuolee, niin ne häviää, koska se Pokemoni häviää. Mut jees, on ensi jaksossa, eikä sali, se on moro. Verhon avautumisääni. Niin.